Otetaanko vielä joku mukaan? Mimu tee vielä. Odotamme lentokonetta. No se varmaan on siellä jo, mutta odotamme boardingia. Voi olla yllätyksiä. Siellä on jollakin korealaista koneeseen astumislaulun. Tässä näemme kuinka vanhempi sukupolvi opettaa myös nuoremmalle jälkikasvulleen, että lentokoneeseen jonottaminen on täysin normaalia. Ja kun poistumme koneesta, meidän täytyy olla myös ensimmäisiä, koska lento voi lähteä tai jättää meidät kiinni. Mä mentiin silloin Jee! Täällä on korvissa jutut. Hei, me ei ehditä soittaa. Mikä on mielipide lentämiseen? Se on vähän jännää. Tää kuvaa vielä. Testissä. On hyvä. Olemme nyt saapuneet Egyptiin. Tää on siis all inclusive hotelli ja hotellin nimi on tämä. Ja nyt tulee hotellihuoneen esittely. Ja me oltiin tosiaan otettu siis silleen, että meillä on 1 hotellihuone, jossa on lisävuode, mutta jostain syystä meillä oli tullut 2 hotellihuonetta. Ensimmäisenä kun kävellään ovesta sisään, täällä on vessa. Wow! Wow! Sitten kun vessasta tullaan, niin tässä on tämmöinen tila. Täällä meillä on minijääkaappi. Sitten täällä on 2 sänkyä, upea taulu, tämmönen penkki, tommonen, telkkari, tommonen, 2 penkkiä, pöytä, tommonen. Sitten täällä on tämmönen, mikä tää on? Okei. Sitten täältä päästään parvekkeelle. Look at this. Tää oli tämmönen tää hotellihuone ja nyt mennään sanomaan Mimulle ja Pinjalle, että hello! Hello! Me tultiin siis iltapalalle. Kattokaa näitä. Siis mitä? Tässä on minun ruoka. Me nyt tultiin tosiaan tuolta syömästä ja oli siis tosi hyvää ruokaa. Oli tosi hyvää ruokaa. Ja koska tää on all inclusive, niin me saadaan syödä niin paljon kuin me halutaan. Ja tätä mä oon oottanut. Mä saan syödä kunnolla viikon. Eli niinku ihan jäätävästi saan syödä ruokaa, joka on tosi slay. Mä haluan lisäksi myös sanoa sen, että älkää ihmetelkö, jos tässä muuttuu laatu aina silleen niinku tämmöiseksi hyväksi ja sit semmoiseksi huonoksi, koska mä oon osa näistä videoista kuvannut puhelimella, koska mä en viitti ottaa tätä kameraa kuitenkaan kaikkialle. Mutta joo. Nyt mä menen suihkuun ja katon varmaan TikTokia vähän aikaa ja sitten menen nukkumaan. Mä menen nyt suihkuun. Heippa! Nähdään huomenna. Hei hei! Huomenta. Kello tällä hetkellä kohta 7:15. Me päätettiin, että me mennään tossa 7:15 syömään. Se ruokailu on siis 7:10. Ja me lähdetään tossa niinku tyylin siis 5 minuutin päästä tonne syömään. Ja tässä mä vaan höpöttelen teille. Mulla on kiire. Nyt! Nyt mennään syömään. Mä tulin ulos tosta ovesta ja siis tällä puolella paistaa aurinko. Tänne siis tukehtuu. Kävimme äsken syömässä. Nyt mä menen käymään tuolla hotellihuoneessa. Ja sit me lähdetään varmaan tuossa kohta uiskentelemaan. Olisiko joku 20 minuutin päästä? Sairaan nopea. 2
Katsokaa. Ajattelin mennä nyt tonne Mimun ja Pinjan hotellihuoneeseen sinne. Sairaan nopee. Let's go swimming. Bruh, me löytiin Pokemon. Keinu. Very aesthetic, uvu. Ai, haastu. Ai! Mitä sä teet? Etsin simpukoita. Ootko löytänyt ne? Jenna on ihan persennaama. Vau, mikä hyppy. Miltä tuntuu? Mahtavaa. On. Mikä se on? It's a girl! Merkkumaisen. It's so nice. Meidät kutsuttiin johonkin bileisiin. Meistä tuli meidän yksityisbileet. Niin mun voitko heittää muuvin? Me lähdettiin pois. Oli huonot bileet. Nyt mä oon täällä hotellihuoneessa ja tää on nyt tämmönen pikainen video vaan, että menen nukkumaan. Väsyttää. Hyvää huomenta. Tänään meillä pitäisi olla hieronta, joka me varattiin eilen semmosesta, siis kun täällä on semmosia kaupustelijoita, jotka tulee kysymään, että haluatteko ostaa meidän palveluita. Ja ne on siis niinku tän hotellin niinku eri firmojen kaupustelijoita. Mutta sit jos sä et halua niitä kaupustelijoita, niin sä voit ottaa semmosen niinku punaisen lipun tai semmosia laittaa sen siihen aurinkopenkkiin, niin kuin Kaitu puhumaan sulle. Ostettiin sitten ne hieronnat kaikille. Ne on tuossa 12, kello on tällä hetkellä 9. Ja se hieronta maksoi 50, että me saatiin siitä vähän alennusta. Mutta mun mielestä 50 on ihan hyvä, koska siis Suomessakin se maksaa sen joku 50. Ja mulla on selkä muutenkin ihan kipeä, mä istun tälläkin hetkellä näin. Mutta mä nyt voisin tehdä vähän tälleen naamalleni ja vaatetukselleni jotain, koska me mennään aamupalalle. Ja sit me lähdetään uimaan. Mä haluan uimaan ja mulla on hirveä nälkä, hei. Mä oon nyt täällä ottamassa aurinkoa ja Pinja ja Mimu tulee tohon kohta ja slay. Ja mähän siis tilasin tämmösen. Tää on pina colada ja kello on siis kohta 11. Se on hieno tei. Mutta nyt me ollaan vaan tässä Valtoilla ja sitten 12 tunnin päässä meillä on se hieronta. Ja mä oon ottanut sen niin paljon, koska mun selkä ja niskat ja jalkapohjat ja kaikki mahdollista on niin jumissa ja se helppaa sitten. Mun ei ollut tarkoitus mennä hierontaan sen jälkeen, kun mä oon kattonut Niko Kivelän egyptiläinen hieroja, mutta täällä me ollaan. Me käytiin hieronnassa ja se söi niinku ripset. Ja Mimu sai tissihieronnan. Me ei saatu tissihieronnaa. Me tultiin syömään tämmöiseen hassun hauskan ravintolaan. Pizza. Onko nam? Mulla on tämmönen vegetable pizza. Ja noille tuotiin vaan ensin kasviksia ja sit kun sille tuotiin tuo pizza, niin Jenna vaan, kiitos. Maistetaan vegetable pizzaa. Vähän kuumaa, mutta on hyvää. Nyt mä menen tonne hotelliin ja käyn suihkussa, koska täällä tulee ihan niin ajattelin mennä käymään suihkussa, koska kävin tuossa hieronnassa ja sit kun siinä laitetaan sitä hierontaöljyä ja kävin uimassa, niin me lähdettiin seikkailulle. Oh my god, tuossa on pyramidi. Täällä on McDonald's. Mä löysin tämmöset housut. Ne ois tosi kivat, mutta kun ne on S-koko, niin mä tykkään siitä, miten ne istuu tässä. Miksei valkeassa oo tommosta? On siellä se, mikä ketturepo. Se käy siellä joskus kerran kuukausi. So cute. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nyt mä otan Mimu ja Pinjaa ja me mennään syömään iltapalalla. Me käytiin äsken tuolla kauppakeskuksessa. Niin nyt mennään syömään ja sitten me mennään tonne tanssiesitykseen katsomaan.
Ai ai ai! Mä oon tosi väsynyt, siis mä en ymmärrä miten ihminen voi olla näin väsynyt. Joten mä menen nukkumaan. Nähdään huomenna, hei hei! Hyvää huomenta! Meillä on tänään siis semmonen ajeluhomma, semmonen mönkkäriajelu jossain hiekkapaikassa tai jossain niinku avikkopaikassa. Me täällä aulassa istutaan ja odotellaan, koska me ollaan myöhässä. Niin me ei tiedä, että päästäänkö me edes siihen ajeluun. Siinä on Carpanen. Niin mun MP. Hieno. The name of my group today, Ninja Group. Kohta me ajetaan täällä hiekalla. Täällä on paljon hiekkaa. Me ollaan nyt tämmöisessä jossain kyläpaikassa. Tuolla on kamereita. Ja mulla on siis ihan tosi huono olo. Toi oli niin semmonen pomppuisa semmonen, niin mulla on vaan siis tosi huono olo. Ja mä haluaisin vaan hotelliin. Kävellään täällä. Me ollaan bussissa ja me mennään nyt takaisin tonne ja me päästään hotelliin. Mulla on iso nenä, sä voit istua sen päälle. Everything is awesome. Yeah. Niin mun vieras. Ne nauraa kaikkea sun. Ei oo kivaa. Et me meinattiin oikeesti kuolla. Sit Jenna joi pään kattoon, koska se meni niin täysiä ja sitten nousi semmosen ylämäkeä. Siis ihan täysiä. Se oli siis ihan hirviää. Sitten me jouttiin kyllä maksaa sitä lystistä. Etäslei. Se oli tosi kivaa. Ystävät, mä tulin äsken hotellihuoneeseen ja mulla on täällä tämmönen. Täällä on siis käynyt siivoja. Joutsen. Me mennään nyt tuohon viereseen hotelliin semmoseen, se on vähän niinku semmonen joku vissi joku valoshow. Semmonen joku Afrikan show-homma. Niin me mennään sitä katsomaan. Juhlat. Mä siis olin tuolla, mulla oli pakko lähteä tuolta ihme festareilla, koska mulle tuli niin huono olo. Ja mä en jaksanut sitä, että kun mun on semmonen jumputus ja sitten hirveästi valoja. Nyt mä menen hotellille, Pinja ja Mimu jäi vielä tonne. Hello lady, how are you doing? Very good, very good. Mä siis varmaan nukuin äsken tässä. Siis tuolla on mansikkaakin ja vesimelo. Mä ärsyttää niin paljon, kun täällä voisi niinku tanssia ja kaikkea tämmöstä, mutta kun mulla särkee silleen koko ajan niinku pienesti päätä, mä en uskalla lähteä hyppimään, jos mulla on kasvattu niinku enemmänkin päähän. Yeah, we eat, yeah. Me ollaan oltu tuolla altaalla. Mulla astuu kurkkuu ihan hirveästi, mutta ei onneksi enää niin paljon. Siis mulla on vähän semmonen, että mua niinku pyörryttää. Me käytiin äsken syömässä. Ja nyt mä haluan mennä siis tonne hotelliin vaan makaamaan, koska mulla on niin semmonen niinku voimaton olo. Ja semmonen, että mä en jaksa tehdä yhtään mitään. Mä haluaisin vaan levätä. Jennan vlogi on ensin sitä, kun me perseillä ja sit siellä on vaan oi vittu mä oon kuollut. Että uskallaan syödä sen ilman pelkoa aggressiivisesta ripulista. What? Ja kurkun kutinasta. Jenna kuvaa video. Jam. Fruit salad. This is vlog. Very good vlog. Very good vlog. Thank you for vlogging with us.
että missä. Nyt mä tulin tänne hotellihuoneeseen ja mulla on siis hyvä olo. Ainoa mikä on, niin mun maha siis sätkii tällä hetkellä, koska se on vaan, että mitä ihmettä sä oot syönyt ruokaa. Mutta ajattelin kohta mennä nukkumaan, koska meillä on herätys tosiaan tossa 6. Joten hyvää yötä kaikille. Nähdään sitten huomenna. Toi tykkään siis varmaan yrittää vie mun sielua ja mä en tiedä, että mitä mä teen, kun mä en halua, että se vie mun sielun. Mä en tiedä. Mä oon ihan panikissa täällä. Mä haluan sen pois. Mä haluan tuon nötökän pois. Mä en tiedä, mitä mä teen. Mä en uskalla koskea tähän. Aika! Kuole, saatana! Aika! Huomenta! Me lähdetään ihan just tonne Mahmia Islandiin. Mä kuvaan sieltä sitten niinku semmoista vlogia siltä päivältä. Niin jos kiinnostaa, kannattaa käydä katsoa sieltä sitten se kokonaan. Testissä egyptikaljat. Mulla alkoi tekee mieli jostain syystä kaljaa, niin mä nyt maistan tätä. Siis maistuu kaljalta. Niin mulla on puhelin tisseissä. Mä tiedän, että sä just katsoit Mimun tisseihin. Sinä senkin. Hyvä. Hyvä! Mikä se noin hyvä? Siis niinku, että ei oo pahaa. Ei ainakaan kuulostanut siltä, että olisi pahaa. Me syötiin, mutta mä unohdin kuvata. Nyt mä menen mun huoneeseen. Katsotaan, onko se siivottu ja onko sinne ilmestynyt joku pyyhe-eläin. Tää nyt näyttää siltä, että tätä olisi siivottu, mutta mä en ole vielä käynyt tuolla. Niin katsotaan. Mitä? Oh my god, ihanaa! Kattokaa sitä. Oikeesti. Oh my god. And it feels like summer. Wow. Wait. This bread is the best thing ever. Yum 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 yum. This looks kinda scary. Kattokaa mitä mä teen. Mä nyt jätin 10. Siinä on suunnilleen 10 euroa vähän yli. Niin, wow. Tässä on mun pingviini, minkä mä tein sille hihi. Sois sitten, että mennään. Eikä jäädä tänne, mennään. Hei huone, ei pitäisi jäädä mitään. Me saatiin tuohon toiseen huoneeseen myöhempi check-outti, joka on siis 4. Ja kellohan on nyt siis 12. Ja kun mä oon maannut koko ajan jossain sängyssä, niin nyt saatte tämmösen videon, missä näkyy käytävä. Voittamaan en anna minkään seisoo tiellä. Täällä on pikkukoiria. Te olette hirveän suloisia. Me fanitetaan teitä. Me tultiin tänne shopping. Stylish. Oh. Täällä on taattua laatua Gucci-paita. Oh my god. Kato Naikin paita. Tää on Melvik. Oh my god. What time is it? Our hotel is here. Me tultiin vielä syömään tänne kreikkalaiseen ravintolaan. Ja täällä on jotkut bileet. Tuolla on jotkut bileet. No, 2-1.
Yeah. Me nyt leftotaan, mutta ystävät, arvatkaa mitä? Tuolla on vuoria! Hei hei! Ehkä nähdään joskus. Hei hei! Heippa Pinja, sä sieltä tänne, hei hei! Tästä se reissu aloitettiin ja tähän me sitten päädyttiin. Meille tulee tossa 17.10 tuo meidän bussikuljetus tonne lentokentälle. On kyllä ollut kiva, että kyllä haluaisin tulla tänne uudestaan, vaikka onkin vähän kipsuillut, mutta nyt pitää lähteä. Airport. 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 Pinja looks very happy. Pinja on niin innoissaan, että se pääsee Suomeen. Okay.